No siis oikeastaan nyt kun niinku kelit lämpeni ja kesä tuli ja boulder-hommat jäi vähän kakkosijalle, niin alettiin täällä DVS-kalliolla käydä muutama tunnin ajo Helsingistä. Ja ollaan me sen muutama vuosi kiivetty, mutta ehkä tänä vuonna nyt innostunut kuitenkin käymään enemmän kuin minä muuna vuonna. Tuossa on muutama reissu tehty ja aina tullut uutta reittiä ja projektia koitettu. Ja se on hieno mesta, se on Suomen suurimman järven rannalla ja aika niinku kaukana mistään. Ja ei ole mökkejä lähellä ja sä oot tosi niinku yksin täällä. Sitten siellä on rakennettu semmoinen kelluva sauna nykyään alla. Siinä pystyy saunoa samalla lautalla, kun sä otat yrkkää ja tiput veteen ja käyt vähän saunassa kuivattelee. Se on kyllä ihan spesiaali. Saimaan norppia näkyy välillä ja ei se homma kyllä siitä paljon parane. Eihän tommosia ole missään maailmassa. Graniittia makeen veden päällä ja hyvät kiitkat vielä kiivetä, vaikka olisi kesällä lämmin ja sauna alla. Ei tuommoista löydy mistään muualta maailmasta. Silloin kun mä kesäturkin, mikä on tavallaan se sen seinän ehkä ensimmäinen linja, päälinja, mikä siinä nyt pisti silmään ja sitä putsattiin. Ja siinä köydessä roikkuessa katsottiin aina sit siihen sivuun, että tossakin nyt voisi olla joku mahdollisuus. Mutta se nyt näytti aika utopistiselta se loppu tietysti, että siinä on se halkeama ja sitten se vähän niin kuin loppuu se halkeama ja menee semmoiselle jyrkälle feissille. Ja ei sieltä sivusta nyt näyttänyt, että siitä voisi päästä, mutta sitä nyt putsailtiin tuossa muutama kerta ja kyllä sitten sekvenssi löytyi. Ja se aika ylhäällä se kruksi, että se oli tietty, tuli köydissä työstettyä ja sitten niin kuin alettiin koittaa ihan alusta asti. Ja et sä pysty kauhean hyvin työstämään sitä köydessä, että sä pystyt vähän katselemaan muovit, mutta et sä pääse lähelle seinää köyden kanssa, niin se on aika vaikea köydellä niin hioa sitä. Et se kannattaa sitten melkein lähteä vaan, kun on muovit selvillä, niin koittaa alusta. Ja kyllä se tuo sitä vaikeutta, että groundin joutuu menemään, mutta kai se tekee sitten vähän spesiaalimpia sitten. Ja sitten kun se kruksi on siellä oikeastaan aika lopussa, niin kyllä sieltä tuli tippuutua sitten. Mikin tuntunut noin vaikea. No ei nyt anna mennä.
Joo, joo. Hyvä. Mä annan mennä. Mennä. Perä! Ihan tuurilla ja jägällä. Oi vitsi. Oh, teki hyvää kyllä. Oh, mä luulen, että vaikkei voimia ollut tänään oikein, niin sain paremman gripin siitä niinku underista, kun oli eka yrkkä, niin ei hikoillut niin paljon. Oh.